Sådär. Hej och välkomna allihop hit till Finlandsinstitutet på en litteraturkväll tillsammans med Riikka Pulkkinen och Janina Orlov. Idag ska vi prata alltså då om Riikka Pulkkinens nya bok som heter, eller ny är boken inte men själva översättningen är ny. Den heter Främlingar på svenska och Vieras på finska. Det här samtalet kommer att ta ungefär 45 minuter och sen efter det så är det öppet för era frågor. Så att håll i era frågor som ni tänker på så tar vi dem sen efteråt. Bra, då säger jag välkommen hit och varsågoda. Tack. Tack så mycket. Tack. Och jag vill också säga välkommen Riikka. Vi har inte setts på 3 år tror jag. Ja. Men nu ses vi igen. Vi kommer att föra det här samtalet både på finska och svenska. Och jag undrar, är det någon här som inte förstår finska? Bra. Då är det som vi har planerat det här. Boken heter alltså Vieras på finska och den utkom 2012. Och så har den kommit i år då i svensk översättning med titeln Främlingar. Och jag tänkte fråga, det är ändå ganska lång tid sedan den här boken kom. Hur skulle du beskriva den idag när det har gått? Siis miten kertoisit tästä kirjasta tänään, kun siitä on 3 vuotta jo? Mä huomasin tuossa lennolla tänne, että mun pitää vähän muistella, mistä tämä kirja kertoi, koska kirjailijalle taitaa käydä aina niin, että ajatukset on täysin yhdessä aiheessa ja sitten siirtyy seuraavaan ja sitten ajatukset ovat täysin siinä aiheessa. Så voit kääntää. Det är faktiskt så att när jag på flyget hit så satt jag och försökte tänka på att vad var det gick ut på det här för att den här boken, för att som författare så är man precis uppslukad av det man håller på med just nu och när man har avverkat det så går man in i nästa projekt. Ja jotenkin tämä romaani aivan erityisesti on sellainen, että tämä on suomenkielisen laitoksen kansi. Aivan erityisesti sellainen, että jotenkin tämä on eräänlainen pyörre, rakenteellinen pyörre, jossa kaikki liittyy kaikkeen muuhun. Ja kun alan puhua hengestä tai ruumiista tai Jeesuksen ruumiista tässä kirjassa, niin mä tavallaan haluan muistaa täsmälleen sen, mitä silloin ajattelin, kun kirjoitin tätä, koska helposti käy niin, että puhuu asian vierestä, jos ei ikään kuin keskity. Och det här är alltså, så här ser boken alltså ut på finska och jag tycker att för mig när jag tänker på den så den är som en virvel där kropp, ande och andra frågor förenas i den här virveln i själva uppbyggnaden av den. Och det är svårt att prata om en sak utan att eller att prata om en sak separat för sig eftersom allting är så sammanflätat. Och det är faktiskt också mitt intryck när jag översatte den, att allting är så sammanvävt. Men minns du hur du tänkte när du skrev den? Hur du tänkte på kompositionen? Joo, mä muistan aivan erityisesti sen, että aluksi tässä oli, mä siis halusin kirjoittaa Paavalin kirjeistä romaanin, mikä kuulostaa täysin hullulta hankkeelta tai vähintäänkin hirvittävän kaikkivoivalta ja semmoiselta epänöyrältä hankkeelta. Ja, alltså från första början så ville jag egentligen skriva en roman om Paulus brev. Och det låter kanske helt vansinnigt. Det låter som om jag var allsmäktig och egentligen ska man närma sig ett sånt ämne med anspråkslöshet. Ja mä ehkä ajattelin aluksi yhdistää jotenkin, mä muistin, tässä on siis tämmöinen yksi tärkeä kertomus, on eräänlainen sairaskertomus, tämä päähenkilö Maria, josta sitten kirjoitusprosessin aikana tuli pappi. Hän ei siis aivan aluksi mulle ollut pappi, hän oli nainen, joka itse asiassa työskenteli muistaakseni mun mielikuvissa, no ehkä mä en kerro missä hän työskenteli, mutta aivan toisaalla, että hänellä ei ollut tätä ammattia, joka tässä romaanissa on kuitenkin hänen yksi keskeisimmistä tavallaan ikään kuin määrittäjistään. Ja sitten tämä kirkollinen puoli, sen tavallaan
uskonnollisen tekstuaalisen puolen ohella tuli sitten myöhemmin, että mä tavallaan yhtäkkiä päätin, että mä teen, tai vähitellen sen ajatuksen kautta, että kaiken pitää liittyä kaikkeen, niin mä päätin uskaltaa tehdä tästä päähenkilöstä naispapin. Ja se oli sitten semmoinen ratkaiseva tekijä, joka asetti nämä palaset kohdalleen. Eli mä päätin, että tämä päähenkilö Maria, jolla on ikään kuin asioita omassa menneisyydessään, joita hän ei ole täysin käsitellyt ja ratkaissut, niin hän on tämmöinen pappi pakosalla, eli hän ikään kuin kantaa muiden murheita ja kantaa vastuuta seurakunnastaan, mutta sitten ei aivan oikeastaan pystykään siihen ja lähtee siksi ikään kuin päättää yhtenä päivänä vaan nousta Ruotsin laivaan ja lähteä matkalle. Ja siitä se alkaa romanen. Joo. Den här romanen består av flera berättelser, men den centrala berättelsen är egentligen en sjukdomshistoria. Och huvudpersonen Maria, i den här romanen är hon alltså präst, vilket då gör att också kyrkan och det kyrkliga kommer in som en viktig ingrediens. Men från början när jag arbetade med det här så var hon inte det, utan det här ändrades under arbetets gång. Hon fick liksom arbetet som präst, eller tjänsten som präst, och hon är en människa som hon har saker och ting i sitt förflutna som hon kanske har dolt för sig själv, och egentligen så flyr hon både från sitt ämbete och sitt förflutna och beger sig ut i världen. Och det här är upptakten till romanen. Och då vill jag påminna, det var en recensent som har läst alla dina romaner som säger att typiskt för Riikka Pulkkinens romaner är att hon alltid öppnar väldigt dramatiskt. Att i den första då, Raja, gränsen, så är det då den här självmordsplanerna som inleder romanen. I Totta, sanningen, så är det ett cancerbesked. Och här har vi Maria som ger sig av. Hur är det här omedvetet? Voi olla, että se pitää paikkansa. Tosin mun on pakko sanoa, että Totta-romaanissa mä tiivistin sitä alkua tosi paljon. Että siinä on kysymys, se on mun toinen romaani ja siinä tavallaan mulla oli suuria vaikeuksia päästä alkuun. Ja siinä oli varmaan 100 sivua sitä ikään kuin perhedynamiikan esittelyä. Ja sitten mä tajusin, että tämä ikään kuin matriarkan lähestyvä kuolema ja eräänlainen saattohoitopäätös on siinä sitten ikään kuin se alku, josta tuli dramaattinen, mutta se oli semmoinen niin kuin hirveän tavallaan viipyilevä vielä pitkälle kirjoitusprosessissa, kunnes se sitten tiivistettiin, tai minä tiivistin sen semmoiseksi 30 sivuksi ja sitten se lähtee käyntiin se tarina. Että ei tämä välttämättä ole siis, en tiedä, voi olla, että kustannustoimittajillakin on jotain tekemistä asian kanssa, mutta voi myös olla niin, että mä tavallaan haluan alkukuvan romaanille. Että tässä romaanissa se on ilman muuta Maria, joka lähtee pakoon omaa elämäänsä. Ja täytyy sanoa vielä tuosta aiemmasta kysymyksestä, että tämä sairauskertomus tai sairaskertomus, joka tässä on keskeisenä, niin mä tiesin alusta alkaen, että mä haluan käsitellä tyttöä, joka päättää kadota, eli anoreksia-kertomusta, mutta mä en aluksi asettanut sitä tämmöiseen uskonnolliseen kontekstiin, että mä vähän ujostelin sitä, että se on liian niin kuin, jotenkin liian dramaattinen ja liian vahva metaforiikaltaan ikään kuin. Ja sitten kun mä päätin tehdä Mariasta papin, niin mä tajusin, että mun täytyy uskaltaa tehdä siitä sairaskertomuksesta myös uskonnollinen kertomus. Ja tietysti kun mä luin Paavalin kirjeitä, niin siellä nehän tarjoaa ihan mielettömän hienoja väärin tulkinnan mahdollisuuksia tytölle, tai miksei pojallekin, mutta ihmiselle, joka haluaa kadottaa lihansa. Että se oli tavallaan semmoinen inspiraatio, että kristinuskon keskeisimmissä teksteissä tavallaan, että ne voi lukea niin väärin. Ja se oli valtavan herkullinen hetki, kun mä tajusin sen, että mä voin liittää tämän uskonnon ja sairaskertomuksen toisiinsa, mutta myös sillä tavalla, että se oikein lukemisen tai se lempeämmin lukemisen mahdollisuus on siellä tekstissä näkyvillä, että ikään kuin se armahdus on siellä koko ajan läsnä, mutta siltä halutaan kääntää ikään kuin katse
tai se halutaan kieltää silleen kääntämällä katse siitä pois. Se oli se tärkeä teema mulle. Så är nerokas veto minusta. Niin, kiitos. Men om vi backar tillbaka lite så var det intressant med den här recensentens iakttagelse, men faktum är att den här andra romanen Totta eller sanningen, så där var nog inte den här inledningen så där liksom komprimerad som den sedan blev. Jag hade skrivit många sidor innan jag förstod hur jag skulle få ihop det här och visa på den här matriarkens förestående frånfälle och att det skulle handla om terminalvården av henne, så att den här inledningen krympte då ihop till 30 sidor. Och sen ännu för att återgå till det här med den kvinnliga prästen Maria, så var från början var tanken att jag ville skriva en roman om en flicka som försvinner. Och så kom liksom det här, hur gör man då, och som då råkar ut eller insjuknar i anorexi. Och så knöts då det här till det religiösa, alltså också att man får in det andliga i detta, den här svälten av sig själv, att det finns någonting gudomligt där. Och det i sin tur har att göra med att man kan tolka bibeltexterna på olika sätt. Det är inte entydigt, och det här tyckte jag var väldigt fascinerande och intressant att föra in. Men det finns ju naturligtvis också en annan läsning av det hela, där det inte blir destruktivt utan där man når en försoning. Och frågan är bara hur man väljer att se. Om man vänder bort blicken från den texten, att man läser ut vad man själv vill. Och det är ju det som Maria gör i den här. Sitten mun pitää sanoa vielä huomautuksena, että ihan viimeinen teema, jonka mä halusin ottaa tähän mukaan, joka tuli ikään kuin myöhäisimmässä vaiheessa, oli tämä yhteisön teema, että papille tietysti se oma seurakuntayhteisö on tavallaan, että se on kynnyskysymys, että pappi saa kokoon oman seurakuntansa jollain tavalla. Ja tätä Mariaa tässä romaanissa tai tarinassa vaivaa kaikilla tavoilla yhteisön ajatus, että hän ei ikään kuin hän haluaa aivan epätoivoisesti kaikkein pienimmät ja hauraimmatkin yhteisöt ikään kuin tunnustaa. Että hän haluaa tavallaan olla itse tunnustamassa ja nähdä, että muutkin ihmiset tunnustaa vaikkapa metrolaiturilla seisoskelevat hauraat yhteisöt tai kauppajonoissa. Tai ikään kuin, että häntä niin kuin, tavallaan siis suorastaan vainoaa se ajatus, että hän ei pysty kokoamaan ikään kuin omaa laumaansa, että hänellä ei ole niitä tarpeeksi vahvoja sanoja. Ja tässä on muutama sellainen kohtaus, jossa hän vielä yrittää siellä omassa seurakunnassaan tehdä sitä. Ja sitten oikeastaan tämä ajatus, sitten tämä yhteisön ajatus vie eräällä tavalla yhtenä painavimmista ajatuksista vie Marian sitten sinne New Yorkiin, että hän yrittää löytää tavallaan tämmöisiä niin kuin hauraita kenen tahansa yhteisöjä niistä tuntemattomien ihmisten massoista sieltä, että hän menee suurkaupunkiin, josta hän ei tunne ketään. Tosin hänellä on niin kuin oman henkilöhistoriansa syy mennä sinne juuri New Yorkiin, mutta jotenkin se tavallaan se tapa, jolla hän siellä viettää aikaa, on jotenkin se, että hän yrittää etsiä sielläkin niitä yhteisöjä, tosin aivan erillä tavalla kuin pappina kotona Suomessa, mutta jotenkin se kyvyttömyys niin kuin koota laumaa, koota niin kuin tavallaan ihmisiä yhteen, niin se on niin kuin tavallaan hänen yksi epäonnistumisensa pappina, ja se on se syy, miksi hän lähtee. För präster är ju samfundstanken av jättestor betydelse, och det är viktigt för en präst att ha sin församling, sitt samfund, sin enhet. Och det är här som Maria då upplever att hon kanske har misslyckats, för hon försöker se det här samfundet också egentligen var som helst. Det kan vara i en kö till tunnelbanan, det kan vara en folksamling på trottoaren, var som helst. Och det kan vara det sköra samfund. Men tanken på att ha sin egen flock och sin samling, sin jord som följer med är väldigt viktig. Och det här upplever hon att hon har misslyckats med. Och det är därför hon ger sig av till New York, där hon i och för sig är en främling för alla. Men hon har också i hennes historia, så finns det i hennes familjshistoria på mammas sida, så finns det liksom kopplingar också hit. Och här försöker hon se nya samfund och hitta det där hon är då. Mä en ehkä ole kirjailijana ollut niin, sanotaanko, yhteiskunnallinen, ainakaan tunnuspiirteiltäni, että tavallaan joku semmoinen psykologisuus tai psykologinen ote on ollut varmaan semmoinen, mikä mun kirjailijalaatuun liitetään, mutta varmaan tältä osin ikään kuin tämä romaani on varmaan ehkä
siinä mielessä, että tämä kysyy yhteisön mahdollisuutta, niin tämä on ikään kuin mun yhteiskunnallisin romaani, koska tavallaan yhteiskunta muodostuu yhteisöstä, joka haluaa liittyä yhteen, ja se on niin kuin tässä koko ajan vaarassa ikään kuin purkautua ja sortua, ja tavallaan sitä tässä kysytään. Ja Maria on erityisesti pulassa tässä romaanissa yhteisön muodostajana, koska hän yrittää kutsua tämmöisen pienen muukalaisen siihen omaan yhteisöönsä, siihen kristilliseen yhteisöön. Eli hän tutustuu itse asiassa, muistaakseni se menee niin, että hän tutustuu siellä oman seurakuntansa pihalla pieneen Jasmiina-tyttöön, joka kaikesta päätellen ei ole kristitty. Sitä nyt ei varsinaisesti tässä kauheasti korosteta, mutta se mainitaan, että hänen ikään kuin, että hän on muualta tullut. Ja mä yritin vähän häivyttää sitä, että mistä, että se ei ole niin ilmiselvää, mutta että hän on tämmöinen pieni lapsi, joka haluaa vaan uteliaana ikään kuin tarkastella sitä, että minkälainen tämä kristillinen yhteisö on ja että mitä siellä kirkossa oikeastaan tehdään. Ja sitten näiden kahden välille syntyy tämmöinen epäoletettava ystävyys. Eli pienen Jasmiina-tytön, joka siinä alussa on 7-vuotias, ja Marian, joka on 30 nainen. Niin tavallaan sen kautta, mitä tälle pienelle Jasmiina-tytölle sitten tapahtuu tässä romaanissa, niin sen kautta ikään kuin Maria varsinaisesti epäonnistuu siinä, että hän ei onnistu ikään kuin suojelemaan tätä pientä tyttöä. Ja yhteisö jollain tasolla myös epäonnistuu siinä, että ikään kuin tätä hänen omiensa piiristä Maria tunnistaa ihmisiä, jotka on valmiita käymään tätä pientä tyttöä vastaan. Ja tämä on sitten se tragedia, joka tässä vähitellen avautuu tässä romaanissa. Tosin enimmäkseen se avautuu vähän viitteellisesti pienen Jasminan päiväkirjamerkintöjen kautta, että mä halusin tuoda tähän tämmöisen erillisen ulottuvuuden. Oikeastaan siksi, että mä itse luin omia lapsuuden päiväkirjoja ja huomasin sieltä tämmöisen lapsen taidon elliptiseen kerrontaa, eli kerrontaa, joka paljastaa vain hiukan juuri sen verran, mitä on tarpeellista, jotta itse säilyy jotenkin ehjänä. Joo, mä mietin sitä paljon, mutta mä käännän Egentligen så tror jag att det här är jag är inte känd som en samhällsinriktad författare, utan jag brukar mera syssla med det psykologiska skildrandet. Men jag skulle säga att det här är min hittills mest samhällsinriktade bok, och det har just att göra med tanken på vad ett samhälle är. Ett samhälle består av olika samfund och bygger på att man håller ihop. Och det är ju det då som Maria strävar efter också att göra i sin verksamhet, men det fungerar kanske inte riktigt på det sättet. Och jag har också i den här romanen fört in en liten flicka, den 7-åriga Jasmina, som kommer från en annan kultur, och det sägs aldrig ut, men förmodligen så hon är alltså hör inte till det kristna samfundet. Och prästen Maria träffar henne av en händelse ute på gården en dag, och de här två liksom blir bekanta med varandra. Och det här är också alltså Jasminas sätt att se det barnet som kommer utifrån och upplever den här nya världen där hon har kommit som en främling. Och kanske oväntat, men i alla fall så de här två tar sig samman. Och viktigt i Jasminas berättelse här är ju hennes dagbok som hon för, och som faktiskt bygger på, när jag hittar mina egna dagböcker från när jag var barn, och jag upptäckte hur barn berättar i en elliptisk form, och hur barn ser och återger verkligheten. Så då kommer det in den här dimensionen också i romanen, alltså Jasminas blick på det hela. Men jag skulle vilja fråga dig, för att det här är ju nu hade vi Jasminas berättelse, Jasminas sätt att se på världen. Men det här är en jag-berättelse, alltså det Maria berättar i jag-form. Hur valde du jag-formen? Se oli oikeastaan alusta saakka selvää. Mulla on itse asiassa, tämä on ensimmäinen romaani, jossa aivan selkeästi on minä-muoto kerronnassa, koska Totta-romaanissa Eeva, tämä sisäkertomuksen päähenkilö, niin hän oikeastaan
oli minä-muodossa, mutta sitten oli ehkä semmoisia pieniä vihjeitä siitä, että hän ei itse välttämättä kerro tarinaansa, mutta tässä on nyt Maria ihan oikeasti äänessä. Ja mulla oli semmoinen, no se ihan ensimmäinen tunne mulla oli, että mä haluan kirjoittaa naisesta, joka ei suostu itsekään katsomaan omaa kertomustaan ikään kuin suoraan, että hän kertoo itselleenkin vähän viistosti. Ja hän tavallaan, niin, ikään kuin kysymys siitä, että kenelle hän kertoo, on tavallaan yksi olennaisimpia heti alusta saakka. Että se taidetaan sanoa tässä, Maria sanoo sen, kysyy sen ihan ääneenkin itseltään, että kenelle ja miksi mä oikeastaan kerronkaan. Ja kirjailijat ehkä yleensä, kun kollegoiden kanssa puhutaan kirjoittamisesta, niin semmoinen harhaluulo vallitsee, että minä-muoto olisi jotenkin helppo. Se on itse asiassa valtavan vaikea. Se on mulle ainakin huomattavasti vaikeampi kuin hän kerronta, epäsuorempi esitys. Et siinä täytyy olla ensinnäkin jokin sisäänrakennettu tai ainakin itselle paljastettu psykologinen syy, miksi on valittu minäkertoja. Ja tässä se on just ehkä tämä ikään kuin kysymys siitä, että kenelle minä oikein kerron. Eli tämä tavallaan ajatus siitä, että Maria selventää tiettyjä asioita itselleen, mutta sitten tämä on myös tämmöinen ikään kuin, että hän vähitellen sallii erään toisen ikään kuin päästä näkyviin. Että hän tekee ikään kuin kertomalla itselleen ja itsestään, hän tekee itsessään tilaa eräälle toiselle, ja tämä on tämmöinen niin kuin eettinenkin ele. Tosi monimutkainen ajatus. Det här är faktiskt min första roman i jag-form. Visserligen i Sandingen i Totta så finns då Eva som en av personerna som spelar en viktig roll i den romanen. Och det finns liksom partier där hon pratar själv ur ett jag. Men för mig, den här Marias jag, det är ett sätt att, eller för det första vill jag säga det att vi har diskuterat med mina kollegor om det här med jag-formen, om att det existerar en allmän uppfattning om att det skulle vara lättare att skriva i jag-form än i tredje person. Men det håller jag inte alls med om. Att ett jag är mycket svårare att konstruera, och för Marias del, man kan ju fråga vem är det hon berättar för, och kanske hon till och med berättar för sig själv, ett sätt att komma underfund med sig själv och upptäcka saker i sig själv som hon inte har velat kännas vid. Så att det blir ett slags, det är till och med nästan en, kan man säga, en etisk gest för henne själv. Ikään kuin puhdistaa oma itseään. Joo, tai tässä kun äänessä on pappi, niin se on tietysti myös ripittäytymistä. Joo, just nimenomaan. Ja hän ripittäytyy tietämättä kenelle, ja koska hän ei oikeastaan tiedä kenelle tai miten, kun ikään kuin yhteys tuon puoleiseen on ikään kuin katkennut, että hänellä on sellainen tunne, että Jumala tai jumalallinen on sulkeutunut häneltä, tai se armahduksellinen on jotenkin sulkeutunut häneltä, niin hän ikään kuin puhuu siinä tyhjössä, jonka Jumalan poissaolo jättää. Mä naurattaa vaan siksi, että mä jotenkin huomaan olevani aina kauhean mahtipontinen, että yritän vähän niin kuin vaimentaa tätä mahtipontisuutta, mutta, ei anna tulla. Niin, mutta sitten, että se yksi semmoinen hauska asia, mikä tähän mulle liittyi kirjoitusprosessissa, oli se, että mä tajusin, että Mariahan käy tietysti sovituskopissa, että hän syö New Yorkissa aika paljon ja nauttii ruuasta, ja sitten hän ottaa siellä vähän kiloja, ja se tietysti entistä anorektikkoa vähän ikään kuin huolestuttaa tai ikään kuin jollakin tavalla herättää hänessä levottomuutta, ja hänellä on tapana käydä sitten siellä New Yorkissa eri vaatekaupoissa sovituskopissa kerta kaikkiaan, ja tässä näihin sovituskoppikohtauksiin ehkä sitten paikantuu jonkinlainen tämmöinen ripittäminen, itseripitys. Joo. Se oli hauska löytää se suomenkielinen. Se tuli kustannustoimittajalta siinä muodossa, että kustannustoimittaja puhuu sovittamisesta, ja sitten mä yhtäkkiä taisin huudahtaa sovituskoppi. Ja se on vähän vaikea kääntää, mä en tiedä miten sä oot sen. Ei, en mä muista. Jag kommer inte ihåg. Nej. Men alltså den process som Maria genomgår, så det är då ett slags reningsprocess, men i själva verket hon är ju präst, så vi kan ju också jämföra det här med att det är en fråga om en bikt.
Men nu är det så, men för vem biktar hon sig? Därför att samtidigt upplever hon ju att Gud på sitt sätt har vänt ansiktet ifrån henne. Att det gudomliga, det hinsides, inte längre öppnar sig för henne. Och det är också så att Maria, när hon är i New York, också när hon är yngre, att hon går in i en sån här... Joo, alltså niin, se on vanha tapa. Joo. I provrum i klädaffärer eller på Lindex till exempel och står och tittar sig i spegeln. Och när hon har varit i New York så har hon lagt på sig några kilon så hon liksom vill ju också se hur hon ser ut. Men samtidigt så kan man säga att alltså, sovituskoppi på finska, det är då provrum på svenska, men det är ju samtidigt också ett slags försoningsrum om man översätter det finska, vilket innebär att hon i denna bikt när hon står i provhytten så är det som hon befann sig i ett rum där hon biktar sig. Och hon gör det för sig själv, för sin egen skull. Ja tietysti mä hykertelin kirjailijana, kun mä löysin tästä ikään kuin Jumalan hylkäämästä maailmasta tämmöisen kohdan, että ihminen voi mennä peilien ääreen sovituskoppiin ja ripittäytyä ja ripittää ja sovittaa ja sovittaa. Ja se oli tietysti hirvittävän hauskaa, mutta sitten ne kohtaukset on aika julmia. Että mä en tiedä kuinka moni lukija löytää siitä sen hauskuuden, mutta mulle itselle se oli niin kuin, tavallaan löytää ne kaikki kierteet, että ne vasta pyörteitä onkin jo ne sovituskoppikohtaukset, kun siinä on niin monta tavallaan, että ne peilit on aika armahtamattomia ja ne ei tavallaan, että ikään kuin se Jumalan vaikeneminen ja oman kuvan monistuminen ja koko se tematiikka niin on aika diippiä. Onhan se. Det kanske, när jag skrev det här tyckte jag blev så råd av det själv. Och det är därför jag står här och skrattar också nu, även om det kanske känns väldigt anspråksfullt. Men faktum är att om man tänker att liksom Gud har vänt bort sitt ansikte så står människan där i det här provrummet eller det här försoningsrummet. Det speglar på alla håll, man kan se sig i olika vinklar och belysningen är som den är. Så att i själva verket så den här tanken på människan som biktar sig inför sig själv är väldigt djup. Och nu ska jag vilja komma in på en annan sak som har med det här att göra. Alltså, det handlar ju väldigt mycket om kropp. Och du själv har pratat om det här med att liksom kombinera anden med kroppen och hur kroppen upplever det här. Och det handlar om anorexi. Och det handlar om följderna av anorexi. För jag tänkte att du skulle läsa lite. Och det här har också att göra med i högsta grad med kroppen och vid en särskild tid på året. Berätta lite om det här. Joo, det som före. Tässä kulkee siis koko romaanin kulun ajan kulkee Marian mielensä palauttamat muistot 20 vuoden takaa noin, kun hän on ollut teini-ikäinen ja siis vähitellen sairastunut yhä syvemmin anoreksiaan ja hän on sairastunut oikeastaan niin kuin yhden koululukuvuoden aikana niin, että syksyllä hän on vielä ollut verraten hyvässä kunnossa henkisesti ja fyysisesti ja sitten vähitellen joulua kohti hän on kiihdyttänyt vauhtia ja löytänyt uusia tämmöisiä sakramentteja itselleen tähän kieroutuneeseen tapaan tulkita ennen muuta Paavalin kirjeitä, mutta ehkä sitten kokonaisuudessaan ikään kuin kristinuskoa. Ja mä ajattelin lukea, ootpas mä katson nyt, että jos sä etsit, mä kerron ruotsiksi. Joo, kerro vaan. Ja. Det är så att Maria i sina tidigare tonår, 13-14 års ålder, så insjuknar hon då i anorexi. Och den här processen, det förvärras och förvärras, det har pågått i ett år ungefär när vi kommer här. Hon väger mindre och mindre och mindre. Så blir det jul och så det här liksom, det är en ritual som hon ska genomföra i alla fall, liksom de här egna sakramenten. För att trots allt uppehålla en tradition. Och då kommer vi in i... Joo, tässä kohtauksessa tämä sakramentti menee aika pahasti metsään, koska hän ikään kuin joutuu antamaan periksi tälle fyysisyydelleen eli halulleen syödä. Och här går det här sakramenten liksom, det går lite åt skogen med dem därför att hon blir helt enkelt, hon kan inte stå emot lusten att äta. Rakastin noihin aikoihin leipomista. Upotettuani käteeni taikinaan tunsin itseni kylläiseksi, vaikka en ollut syönyt muruakaan. Sulavan voin katseleminen, taikinan annosteleminen vuokaan ja suklaan piinaavan ihana haistelu oli lähellä syömistä, mutta silti turvallista. Linnoittauduin keittiöön aaton aattona.
Tein ensiksi laatikot ja lihapasteijat, pienet voisarvet, jotka kuorutin juustolla. Sitten siirryin makeisiin leivonnaisiin. Saherkakku, juustokakku ja lopulta perheemme erikoisuus, piparkakku seimi. Tein seimen osat hyvillä mielin. Kaulitsin tuoksuvaa taikinaa, jonka olin valmistanut itse alusta alkaen perinteikkäällä piparkakkuohjeella, jossa oli appelsiinin kuorta ja rommia. Aasi, tietäjät, kaukalo, kapaloitu lapsi, tähti, Joosef, Maria ja enkelit sekä tallin seinät uinuivat kiiltelevinä uunipellillä. Kun olin tehnyt yhden seimen osat, päätin tehdä toisenkin. Veisin sen Irinalle. Hän ilahtuisi ikihyviksi, ajattelisi, miten antaumuksellinen olen, miten omistautuva lomallakin. Taikinaa jäi yli. Tein tähteistä ylimääräisiä Jeesuslapsia kaiken varalta. Niitä tuli 9. Ne makasivat omalla pellillään lunastuksen sarjatuotanto. Tässä on hetki, kun mä olen lukenut tätä, nauran itselleni siksi, että olen ollut ihan kekseliäs. Tästä on siis 3 vuotta, kun mä olen viimeksi lukenut tätä. Koristelisin ne tomusokerikuorrutteella. Ehkä voisin viedä niitä muille seurakunnan jäsenille. Sori. Ei mitään. Pokka ei pidä kirjailijan itse rakkautta parhaimmin. Ajattelin Tuukan nyrpeää ilmettä, kun hän saisi sellofaaniin käärityn piparkakku Jeesuksen. Pirkka-Pekka Metelius-momentti. Hän katsoisi minua pettyneenä, viestisi koko olemuksellaan, että olin ymmärtänyt väärin sen, mitä olimme koko syksyn puhuneet. Päätin, että Tuukka saisi jäädä ilman. Annelille ja Railille voisin antaa lahjan salaa joulujumalan palveluksen jälkeen. Voi. Jeesukset paistu. Jeesukset paisuivat uunissa. Ne muistuttivat. Mä en tiedä, nauranko mä nyt enää tätä juttua vai häpeää tästä. Jag vet inte mer om jag skrattar över det här som står här eller av skam för att jag står och skrattar åt min egen text. Mä muistelin, että tämä on vakavaa. Tää. Jag minns nämligen att det här var allvarligt. Ne muistuttivat enemmän pökäleitä kuin vapahtajavauvoja. Se harmitti minua. Koristelin seimen osat sillä välin, kun annoin Jeesusten jäähtyä. Kelputin tähden ja tietä. Maria näytti hölmistyneeltä ja Joosefille. Jag får säga att det här är mitt fel för jag bara att Rika skulle läsa det här. Niin siis hän itse asiassa paljasti, että hän nauroi tälle aika paljon niistä. Mä en ole lukenut tätä vuosia, niin mä itseäni naurattaa. Mä yritän päästä loppuun. Jag försöker komma till slutet. Niin, jos mä en pääse, niin sitten sä voit lukea sen ruotsiksi. Om det inte lyckas så fortsätter jag. No niin, vakavasti nyt. Sitten oli Jeesusten vuoro. Koristeltuina Jeesuslapset olivat kuin eksoottisia toukkia. Yritin korjailla vahinkoa Ranskan pastilleilla, mutta nyt vapahtajat näyttivät hyönteisiltä, joilla oli mintunvihreät jättiläissilmät. Hikoilin. Olin ollut keittiössä 6 tuntia, kello oli 11 illalla. Kohta olisi jouluyön aika, eikä mikään ollut valmista. Ensin söin yhden Jeesuksen. Kerta kaikkiaan pistelin sen suuhuni. En harkinnut asiaa, otin vain ja söin. Olin syönyt viimeksi makeaa edellisenä keväänä. Kun olin syönyt yhden, mikään ei enää estänyt minua syömästä 2. ja 3. ja 4. 5. 5 piparkakun jälkeen yritin hengittää. Ja, det var det. Nu... Tack. Pääsin loppuun. Ja. Jag läser en del av det här på svenska. Jag älskade att baka vid den här tiden. Jag hade stuckit ner händerna i degen, kände jag mig mätt, trots att jag inte hade ätit en smula. Att betrakta det smältande smöret, portionera upp degen i formen och att plågsamt underbart nosa på chokladen låg nära ätandet, men var ändå säkert. Kvällen före julaftonen förskansade jag mig i köket. Först tillredde jag lådorna och köttpastejerna, de små smörhålen som jag gratinerade med ost. Sedan övergick jag till de söta bakverken, sachertårta, ostkaka och slutligen vår familjs specialitet, pepparkakskrubban.
Jag gjorde delarna med gott humör, kavlade den doftande degen som jag hade gjort helt själv från början enligt ett traditionellt pepparkaksrecept som innehöll både apelsinskav och rom. Åsnan, de vise männen, krubban, det lindade barnet, stjärnan, Josef, Maria och änglarna samt stallväggarna slumrade glänsande på ugnsplåten. När jag var klar med delarna till krubban bestämde jag mig för att göra en till. Den skulle jag ge till Irina. Hon skulle bli övermåttan glad, tänka på hur generös jag är och hur jag ägnar mig åt andra, till och med när det är lov. Det blev deg över. Av resterna formade jag extra Jesusbarn för säkerhets skull. Det blev 9 stycken. De låg på en egen plåt, en serieproduktion av förlossaren. Jag dekorerade dem med florsocker. Jag kunde kanske ta med dem till de övriga församlingsmedlemmarna. Jag tänkte på Tokas buttra min när han skulle få en pepparkaks-Jesus invirad i cellofan. Han skulle se besviket på mig, signalera med hela sitt väsen att jag hade missförstått allt det vi hade talat om hela hösten. Jag beslöt att Toka skulle bli utan. Till Anneli och Raila kunde jag ge gåvan i smyg efter julgudstjänsten. Jesusarna svällde i ugnen. De påminde mer om bajskorvar än frälsarbebisar. Det retade mig. Jag dekorerade krubbans delar med den lät Jesusarna svalna. Stjärnan och de vise männen fick godkänt. Maria såg borttappad ut och Josef hade en galen blick i sina ögon. Men det var svårt att åstadkomma rimliga ansikten med sockerglasyren. Så var det dags för Jesusarna. Dekorerade påminde Jesusarna om exotiska larver. Jag försökte åtgärda skadan med franska pastiller, men nu såg frälsarna ut som insekter med mintgröna jätteögon. Jag svettades. Jag hade varit 6 timmar i köket, klockan var 11 på kvällen. Snart skulle det vara dags för ohelga natt och ingenting var klart. Först åt jag en Jesus, rätt och slätt. Jag stoppade den i munnen, jag tänkte inte på det, bara tog och åt. Sista gången jag åt något sött var förra våren. När jag ätit en kunde ingenting hindra mig från att äta en till och en tredje. Och en fjärde, 5:e. Efter 5 pepparkakor försökte jag andas. Ja, så långt var det. Det var mycket allvarligare på svenska. Joo, tässä oli tietysti taustalla myös Jeesuksen ruumis ja ehtoollinen ja monet siihen liittyvät asiat. Ehkä voisi sanoa, että vakavilla asioilla ei saa pilailla, mutta toisaalta ehkä tähän anoreksia-kuvaukseen, joka muuten on kauhean synkkää, niin siihen ehkä mahtuu sitten tämmöinen, se on nimittäin varmastikin aika jotenkin tragikoomista, että semmoinen itse itseltään kaiken kieltänyt laiha luuranko jotenkin sitten ikään kuin joutuu myöntämään sille, että tavallaan joutuu vahvistamaan sekä sen oman sakramentin, eli sen ehtoollisen, että sitten myöntymään sille, että mun ruumis on vahvempi kuin mun käskevä mieli. Mm. Ja tämä ruumiin ja mielin erottelu tässä mielessä on, tai mä yritän tällä romaanilla, jos tällä nyt yksi eetos on, niin se on varmastikin se, että jollain tasolla, tai niin, ehkä se voi sanoa näin, niin kuin mun kustannustoimittaja kauniisti jossain vaiheessa sanoi, että onko tässä kaiken kaikkiaan kysymys siitä, että ruumis ja mieli, tai isä ja poika heivataan pois ja pyhä henki jätetään vaikuttaa jotenkin niin kuin ihmisten välille ja sitten tavallaan ruumis ja mieli pääsee ikään kuin sen pyhän hengen avulla jotenkin yhteyteen uudestaan. Ja se oli musta kauhean kauniisti muotoiltu, että ehkä niin kuin tavallaan kauneimmillaan voisi ajatella, että pyhä henki on jotakin, mikä yhdistää kaiken sen ristiriitaisen ja hankalan, mikä meissä ihmisissä on. Mm. Ja tässä kohtauksessa se nyt meni vähän pieleen, mutta ikään kuin näin kristinuskosta voitaisiin ajatella. Ja. Den här scenen som vi just upplevde här, så man kan ju naturligtvis dra paralleller till nattvardsgång och det här med Jesu lekamen för oss utgiven. Och naturligtvis kan man ju tänka sig att så här får man ju inte skoja om det. Men samtidigt det här är en berättelse om anorexi. Det blir lite tragikomiskt, men det är ju sjukdomen som leder till detta också. Man måste se det i den belysningen. Och kanske för mig så var den här romanens etos består i att försöka på något sätt sammanföra kropp och sinne, tanke, ande. Och min förlagsredaktör uttryckte det väldigt vackert, för hon sa att om vi liksom tar bort fadern
och sonen, så blir den helige ande kvar. Och det är den helige ande som råder. Och i den helige ande så kan vi förena dessa två viljor. Vilket var väldigt vackert sagt. Jag skulle avslutningsvis, innan vi börjar med frågor här så, från publiken, så tänkte jag gå vidare från det här med det kroppsliga och andliga till någonting annat som du skriver om i alla dina romaner. Och det är sexualitet. Och sexualiteten är ju också någonting som är väldigt starkt framme i denna roman. Joo, se on ehkä tässä romaanissa. Niin, mä en oikeastaan itsekään tiedä, mitä se on. Että olisiko seksuaalisuus tässä myös jonkinlainen pyhä henki. Tai siis Marjalle ainakin käy niin, että hän jollain tavalla antaa sille myöten, ikään kuin antaa itsensä tuntea halua ja nimenomaan siellä New Yorkissa ikään kuin kaukana siitä omasta pakottavalta tuntuneesta yhteisöstään tai niistä kaikista lapsuutensa ja nuoruutensa ja aikuisuutensakin yhteisöistä, ja hän ikään kuin muodostaa suhteita ihmisiin ilman sitä sosiaalista kehikkoa jollain tasolla. Ja siinä tilanteessa hän sitten antaa ikään kuin halunsa virrata itsestään. Mä en ehkä halua silleen paikantaa sitä, tai musta tuntuu vähän vaaralliselta niin kuin rinnastaa, tehdä tämmöisiä suuria rinnastuksia, että entä jos seksuaalisuus olisi pyhän hengen kaltainen. Se on siis tietysti hirveän radikaalisti sanottu. Tosin varmasti monet sitä voitaisiin jopa käyttää jossain sunnuntai-saarnassa nykyään, että ajatella siitä näin kauniisti, mutta Maria tosiaan niin kuin, vasta siellä tuntemattomien keskellä ja yhden tietyn tuntemattoman miehen kanssa tavallaan uskaltaa kuulostella sitä puolta itsessään. Mä en oikein tiedä, mitä minä voin itse kirjailijana sanoa seksistä ja seksuaalisuudesta mun romaaneissa. Että se esittää väitelauseita seksuaalisuudesta tuntuu vähän silleen jotenkin oudolta. Että ehkä se on semmoinen voima, jonka jotenkin mieluusti antaisi jollakin tavalla näyttäytyä kaunokirjallisuudessa, mutta sitä ei voi sitten paikantaa sillä lailla, että siitä voisi sitten puhua niin kuin irrallisena. Mutta tietysti tässä romaanissa se on myös niin kuin jollain tavalla jotenkin niin kuin, totta kai ikään kuin uuden elämän mahdollisuuden symboli kaikilla tavoilla, mutta sitten myös uuden niin kuin, tavallaan ehkä just, että se on myös sovitusta jotenkin. Joo. Koska se sovittaa ruumiin ja mielen ristiriidan, jos sellaista oli. Sen voi vielä sanoa, että jotenkin mulla on ollut taipumus rakentaa romaanit tietyllä tavalla ja mua itseä välillä harmittaa se, että vaikka mä kuinka yritän pyristellä eroon semmoista orkestroidusta muodosta, niin mä silti näytän palaavan aina tietynlaiseen orkestroituun muotoon, ja tässä se toteutuu ehkä just tämmöisen, tämähän on monelta osin sovituskertomus ja sovittaminen kaikilta osin katarsikseen johtavana on tässäkin romaanissa semmoinen tärkeä muodollinen asia, että se ikään kuin tämä tarina vie kohti sitä vapautumista ja sovitusta ja ehkä just sitä, että se pyhä henki jotenkin pääsee sitten vaikuttamaan, mutta toi seksuaalisuuden kysymys on jotenkin semmoinen, joka ehkä rikkoo kaikki muodot, että se tavallaan tulee läpi kaikesta. Jotenkin, että se voi vaan niin kuin, sitä voi yrittää niin kuin tuoda siihen tekstiin, mutta sitten se ei asetu mihinkään muotoon. Ja se on ehkä semmoisena energiana mulle niin kuin kirjoittajana ihan tärkeää, tai tosikin tärkeää, että jotenkin osaa ajatella sen niin, että se vaikuttaa siellä, ja ehkä vähän hämmentääkin. Saattaa olla, että se hämmentää lukijaa ja mua tietysti myös, mutta siellä se on. Siellä se on, niin. Ja. Okej. Ja, det här med sexualitet som författare så finner det nästan vanskligt att liksom plocka ut det och börja förklara någonting, komma med någon sorts doktrin eller någonting om vad sexualitet är och hur man ska förstå det. Men här i romanen
så är det ju för Maria är det ju alltså det är ju en form av frigörelse för henne, för att när hon kommer till New York så kan hon äntligen, eller så kommer hon så till ett skede där hon kan förmå bejaka sin lust utan att den befinner sig inom ett socialt ramverk som det har varit där hon har varit hemma. Hon ger sig hän åt en speciellt okänd man, och på sitt sätt kan man väl säga att sexualiteten också den leder till en form av katarsis, men det är också en sån här kraft som går igenom alla lager. Om vi tänker på hur den här romanen och mina andra romaner är orkestrerade, vilket är ett sånt här drag som man brukar påpeka för mig, och som jag till och med kanske har försökt undvika att orkestrera texterna så noga, så är sexualiteten en kraft som liksom, den går på alla nivåer och kommer igenom allt. Och kanske man till och med kunde, även om det kan låta hediskt, så kunde man jämföra sexualiteten med det som vi nyss pratade här om, det här med den helige ande. Att det är liksom en motsvarande kraft. Så ungefär, i korthet. Men den finns i romanen, och den finns i de andra romanerna också. Jag vill bara säga det här med orkestrering och komposition. Tror du inte att det har något att göra med ditt intresse för dans och musik? Joo, siis tässä romaanissa ilman muuta, ja oikeastaan muutenkin varmasti sillä on tekemistä tanssin ja musiikin kanssa. Musta tuntuu, että mä usein oikeastaan, kun mä kirjoitan, mä kuuntelen musiikkia. Melkein useammin kuuntelen musiikkia kuin en kuuntele, eli en juurikaan kirjoita hiljaisuudessa, että se jotenkin häiritsee mua. Ja usein tietty romaani saa niin kuin mulla soundtrackin, että mä joudun keksimään tai niin kuin löytämään kappaleita, että se ei etene ennen kuin mä löydän jonkun uuden tietyn biisin, jota mä voin sitten kuunnella ja kirjoittaa. Ja tässä romaanissa kävi aivan erityisesti niin, että mä jouduin ikään kuin odottamaan ja kuulostelemaan erilaisia biisejä ja odottamaan ehkä jopa tiettyjä levyjä, että koska ne julkaistaan, kun mä tiesin, että mun joltain suosikkibändiltä tulee uusi levy. Ja tavallaan sillä on kyllä paljolti tekemistä tämän romaanin ainakin kielen ja temmon ja rytmin kanssa, mutta ehkä jopa rakenteen kanssa. Että se ei se mitenkään sattumaa ole, että mä käytän sanaa orkestroiminen tai jotenkin semmoista käsitettä. Mutta jollain tavalla nyt kun mä oon tehnyt 3 romaania, tavallaan tietyt romaanin ihanteet mielessäni, niin nyt mä oon huomannut, kun mä kirjoitan 4, että jotakin pitää vähintään kyseenalaistaa, jos ei niin kuin suorastaan hylkää esimerkiksi semmoista sovittamisen ajatusta, että romaanin pitäisi aina lähteä ongelmatilanteesta, joka lopussa sovittuu, että se on tavallaan semmoinen romaanimuodon tai teoksen tavallaan riski, koska elämähän ei oikeastaan koskaan sovitu tai me ei niin kuin löydetä se, että jos me halutaan lukea löytääksemme sovitusta ja katarsista, niin se tavallaan tekee siitä teoksesta teoksen. Ja sitten mä oon yrittänyt kysyä itseltäni, että pitäisikö mun tehdä pikemminkin jotenkin elämänkaltainen romaani, jossa tämmöistä rakennetta ei ole, koska eihän me, olisiko se sitten ikään kuin enemmän totta tehdä semmoinen romaani, jossa ei tämmöisiä niin kuin tiettyjä momentteja ole. En tiedä. En ole ratkaissut sitä vielä. Det stämmer, och speciellt i den här romanen så det musikaliska och orkestreringen och arrangemanget spelar stor roll. Och faktum är att när jag sitter och skriver, så lyssnar jag oftast på musik. Och det kan vara så att vissa texter är beroende av vissa soundtracks. Och jag kan till och med, om det är något av mina favoritband, så kan jag vänta på att de släpper sin nästa skiva för att kunna använda den. Men samtidigt så, jag jobbar nu med min 4:e roman, och det finns ju det kan ju finnas en fara i allt detta arrangerande också, att det blir liksom förstyrt. För kanske ändå målet för romanen är att uppnå ett slags försoning, att åstadkomma en känsla av katarsis. Och då är frågan om hur strängt man kan styra det arrangemanget. Så vi får se hur det blir i fortsättningen. Ibland tänker jag att ska jag skriva en roman som är liksom närmare det vanliga livet som flödar på, utan att gå in och styra och ställa för mycket. Men tiden får visa. Och tiden visar nu att det är dags för er, om ni vill ha några frågor till Rika, så passa på nu. Jag ser ju ingenting. Jag ska hämta dig en mikrofon. Det kommer mikrofon här.
Visste Maria att hon var gravid när hon reste iväg? Tiesikö hän olevansa raskaana, kun hän lähti matkaan? Spoiler. Mä en oikein tiedä, haluanko puhua tästä. Jag vet inte riktigt om jag vill tala om det. Sanotaan vaan, että tämä kysymys on tämän koko romaanin tavallaan tärkein kysymys. Det här är förmodligen romanens viktigaste fråga. Eli tärkeän äärellä. Alltså vid det viktiga. Mä voisin oikeastaan vastata niin, että mua kiinnostaa tässä romaanissa, tai silloin kun kirjoitin tätä, niin mua kiinnosti epäluotettava kertoja. Eli minä kertoja, joka misinformoi paitsi sitä, kenelle kertoo, tai heitä, kenelle kertoo, myös hän voi misinformoida itseään, eli tavallaan harhauttaa kerronnallaan itseäänkin. Så jag kan ju berätta det att när jag valde den här jag-berättaren för romanen så ville jag ha en jag-berättare som är opålitlig. En opålitlig berättare, inte bara i förhållande till läsaren men också till sig själv. Ja jotenkin, mä voin tehdä semmoisen omakohtaisen tunnustuksen, että silloin kun mä kirjoitin tätä romaania, niin mä pelotti, että onko tämä uskottavaa tehdä tämä näin. Mutta sitten kun tämä romaani tuli syksyllä 2012 Suomessa siis julkaistiin, niin mä tulin joulukuussa 2012 itse raskaaksi ja oltuani raskaana 12 viikkoa mä tajusin, että se oli uskottavaa, ainakin minun kokemuksessani. Jag kan ju erkänna någonting om mig själv. Det var nämligen så att när den här boken kom ju då på finska 2012 och innan den kom ut så tänkte jag att kan det här verkligen vara en trovärdig historia? Kan det liksom fungera det här? Men sen visade det sig i december, alltså samma år som boken kom ut, att jag själv var gravid. Och efter 12 veckors graviditet så insåg jag att visst, det är trovärdigt. Eli tavallaan ihmisen kyky kertoa itselleen asioita on huomattavan ikään kuin, sitä ei pidä koskaan aliarvioida, että ihminen tavallaan uskoo itseltään sen, mitä hän haluaa itselleen kertoa. Och därför ska man aldrig nedvärdera människans förmåga att berätta för sig själv, om sig själv. Och man får liksom inte, berätta för sig själv. Man får liksom inte ringakta det och tro att det här stämmer inte. Ja mä voin kertoa nyt omasta elämästäni, koska ollaan Ruotsissa, niin mä voin puhua omasta elämästäni vapaammin kuin Suomessa. Och eftersom vi är i Sverige så kan jag tala friare om mitt eget liv i Finland. Niin esimerkiksi, että mä ollessani raskaana, niin mä tajusin, että kun mä en tiennyt vielä olevani raskaana, niin mä luin niitä merkkejä siitä, että mä olin siis aika huonovointinen silloin, oli ehkä 5 viikkoa tai 6 viikkoa, noin 6. viikolla olin raskaana, eli hyvin alussa, mutta mulla oli huomattavat raskausoireet, joita mä luin joksikin muiksi oireiksi. Eli mä epäilin, että mä oon nyt sairastunut jollain vakavalla tavalla tai kenties ihan vaan kevyesti johonkin vatsaflunssaan, mutta että mä joka tapauksessa niin kuin tavallaan luin omaa ruumistani täysin väärin, yhtä väärin kuin Maria lukee Paavalin kirjeitä nuorena tässä romaanissa. Ja se tavallaan, jos mä olisin kirjoittanut vierasta silloin, eli tätä romaania silloin sen kokemuksen valossa, niin mä olisin ehkä ottanut siitä vielä vähän lisää irti, koska se oli niin kiinnostavaa jälkeenpäin, että mulla oli semmoinen periodi, että mun ruumis viesti mulle aivan kaikin keinoin, että näin on tilanne ja mä en vaan mennyt ostamaan sitä raskaustestiä, koska se ei tuntunut musta itsestä siltä, että se olisi ollut jotenkin niin kuin myönnettävää ja todennäköistä ja kaikkein todennäköisin vaihtoehto, koska mulla oli jostain sellainen olo, että mun on vaikea tulla raskaaksi, joten mä en sitten välttämättä ole. Se paljastui sen mulle se asia sitten sen 6. viikon aikana, eli en ollut yksi näistä ikään kuin tavallaan neitsyt Mariaan verrattavista henkilöistä, joka itseltäänkin salaa synnyttää lapsen, että kuitenkin sen oivalsin sitten siinä.
Det här, igen det här med att berätta för sig. Jag kan mitt ur eget perspektiv så var det så att till en början så reagerar jag inte, alltså i början av graviditeten så reagerar jag inte på min kroppssignaler om hur mitt tillstånd, utan jag läste den fel, jag tolkade den fel. Det var 5:e, 6:e veckan av graviditeten och jag mådde illa och mådde faktiskt ganska dåligt, men jag tänkte att det här har att göra med det andra fel, att jag har magsjuka eller någonting sånt. Så det tog liksom till 6:e veckan innan jag insåg vad det faktiskt var fråga om. Och att jag inte heller var som jungfru Maria. Men det är klart att om jag hade skrivit romanen då, den var ju redan klar. Men hade jag skrivit romanen då så kanske jag hade plockat in mera av just den här insikten också. Alltså hur man väljer att läsa och förstå sig själv i olika skeden av livet. Ja tämä ehkä paljastaa just tämän minäkerronnan niin kuin mahtavat ulottuvuudet, että voi tavallaan kirjoittaa täysin, tai kirjailija voi ikään kuin saattaa jonkun ääneen ja puhumaan itsestään täysiä valheita ikään kuin, ja lukijan tehtävä on sitten paikantaa ne. Tästä tämmöistä epäluotettavasta kertojasta mun mielestä on kirjoitettu yksi aivan ihana romaani, tai siitä näkökulmasta ton Katsuo Ishikuron Remains of the Day, jossa tämmöinen butler. Joo, butler. Mikä se on suomeksi? Mä en nyt muista sitä yhtään. Ja siis Suomessa ei ole butlereita. No, mutta me puhutaan Ruotsissa myös butlereista. Niin, että tämmöinen butler yrittää saada isäntänsä näyttämään paremmalta kuin hän onkaan ja ikään kuin loputtoman kohteliaisuuden ja tämmöisen niin kuin hyvätapaisuuden ja hyvätapaisen kerronnan ikään kuin nojalla ja yrittää tehdä oikeastaan aika rikollisesta isännästään ikään kuin paremman. Ja tämä muoto koko romaanissa on oikeastaan tämmöisen niin kuin kohteliaan ja lämpimän, mutta semmoisen sumuttavan kerronnan läpi nähty. Ja se on musta jotenkin kaunis esimerkki siitä, että ihminen uskoo kaiken sen, mikä tekee hänelle hyvää hänen oman näkökulmansa perusteella. Och det är fantastiskt just hur man kan arbeta med sådana här jag-berättare, hur man kan låta jag-berättaren manipulera läsaren. För det kommer liksom, ankommer på läsaren sen att hitta de här svekfulla punkterna i berättelsen. Och det finns en alldeles underbar roman, Ishiguros Återstoden av dagen, där butlern berättar om sin husbonde som i själva verket är en stor skurk, men han framställer honom i positiv dager. Och det är ett underbart exempel på hur man kan liksom tänka gott om människor och göra gott för människor också genom att berätta på det här viset. Kysykää vaan, minä nolasin jo itseni Fråga bara, jag redan gjort bort mig ja paljastamalla. genom att skratta åt min egen text. Tämä voi ehkä kokeilla. No. Mä muistan, että sä olisit joskus jossain haastattelussa sanonut, että niin kuin sulle sille paras palaute olisi, että sä tulisit ymmärretyksi. Joo, ehdottomasti. Niin sit mä mietin, kun musta on tosi ihana kirja ja se on niin kuin tosi hienovireinen ja siinä on monta kerrosta. Niin koit sä, että tuliko se niin kuin ymmärretyksi tai tulit sä ymmärretyksi? Koska mä voisin ajatella, että sen voisi ehkä aika helposti ymmärtää myös ehkä väärin. Tai... Ja, mä käännän kysymyksen. Joo. Så frågan lydde att jag har hört dig säga i någon intervju att du önskar att du som författare ska bli förstådd. Och med tanke på hur många nivåer, betydelsenivåer det finns i den här romanen och hur komplicerat den är uppbyggd, så upplever du då att du har blivit förstådd i mottagandet? Joo, tämä on ollut ehkä näistä mun romaaneista sillä tavalla vaikein, että mä oon huomannut kyllä sen, että se ei... että täytyy lukea se hyvin tarkkaan, tai että kun mun proosa on ilmeisesti sillä tavalla kuitenkin aika helposti lähestyttävää, että sen voi lukea myös nopeasti ja ikään kuin sillä tavalla, että ei varsinaisesti niin kuin, että esimerkiksi tämmöinen sovituskoppiteema, kun sitä alkaa ajatella, niin sehän aukenee moneen suuntaan tosiaan ja siinä on paljon pelissä, mutta se voi lukea myös ihan vaan Lindexin sovituskoppina ja että no, tämä tyttö menee tänne Lindexin sovituskoppiin ja sovittaa farkkuja. Ja silloinhan se ei aukea siitä oikein niihin suuntiin, mihin se voisi aueta. Niin ehkä tämän romaanin kohdalla
on varmaan ollut aikoja, jolloin on ollut sellaisiakin tilanteita, joissa tuntuu, että en ole niin kuin kaikkien, tai että on saanut sellaista palautetta, jossa mä tajuan, että tämän voi lukea noinkin ja tämä voi jättää tuolla tavalla kylmäksi ikään kuin tavallaan, että kirjailija haluaa aina kirjoittaa ihanan kirjan ja sitten jos siinä ei onnistu, niin sitten se on kaamea pettymys, että miten tämä ei kommunikoitunut, miten tämä ei niin kuin, koska siis kamalinta mitä on, niin on jäädä yksin sen teoksen kanssa jollain tavalla. Joten se on varmaan, se on tosi, sitä on hirvittävän auki ja herkillä silloin kun toivoo, että lukijat löytäisi täältä ne kaikki tasot. Ja sitten jos tulee semmoista, pahimmillaanhan se on kritiikeissä sillä tavalla, että se on yksipuolista se palaute ja se lukee Helsingin Sanomissa isolla ja tavallaan, että nöyrästi ottaa sen vastaan sieltä postiluukusta ja se kyllä lyö aika lailla maan alle, jos se on lyttäävää. Että no, se on niin kuin vaarassa siinä tilanteessa, kun yrittää tulla ymmärretyksi ja on vuosikausia jotenkin niin kuin avannut eri suuntiin sitä omaa ajattelua ja luonut tavallaan sen maailman. Ja sitten jos tulee joku henkilö, joka on ymmärtänyt ne tasot, niin sitten se aiheuttaa kiitollisuutta ja se on kyllä tosi hieno tunne. Mm. Det här är antagligen min hittills svåraste roman. Man brukar vanligtvis säga eller det råder en uppfattning om att mitt språk är lättillgängligt för läsaren, men det här är då en mera komplicerad skildring, och det är ju klart att om man nu tänker till exempel på en skildring som av det här provrummet på Lindex, så det är ju inte alls sagt att alla kan liksom göra de kopplingarna som faktiskt finns. Att den kräver, man kan inte läsa snabbt igenom den, utan den fordrar att man läser väldigt uppmärksamt för att se de här olika betydelsenivåerna och så. Och sen är det ju så att en författare vill ju alltid skriva en underbar roman, och då är det ju inte så hemskt angenämt om recensionerna och kritiken inte kommer till möte, så det är ju, man är väldigt skör och sårbar när man har släppt ifrån sig någonting som man har arbetat med i flera år. Om det då kommer en Helsingin Sanomat neddimpan i den postluckan och så är det som om en vägg skulle komma emot och det är liksom ett helt oförstånd och en kall recension, så det är klart att det inte är angenämt, men det varierar ju. Men om det sen kommer en läsare som har förstått det som man vill, så är det den underbaraste belöning man kan få som författare. Tulee lukemaan mielenkiinnolla ja hän tulee lukemaan. Oi, ja. Tack. Kommenterar tulee. Okej, tack. Jaha, men då. Ja, var det nu en fråga där? Ja. Jag funderar mycket på att det var blandras i boken. Förlåt? Att det var blandras. Ordet blandras. Ja, att det förekom. Att Maria sökte sig ungefär som till sin mamma och när hon träffade den här mannen. Förlåt, kan du hålla mikrofonen lite närmare, för det är svårt. Marias mamma, och så sökte sig Maria till den här mannen, och att det blev någon sorts upprepning av familjesituationen, eller? Siis, että Marian äidin tausta ja sitten Maria hakeutuu tähän tuntemattoman miehen luokse. Että onko siinä jokin, että hän niinku toistaa äitinsä? Mä ajattelin sen kirjoittaessani tätä jotenkin niin, että mä en voi kirjoittaa semmoista niin, että siinä pitää olla monimutkaisempi kuvio kuin se, että Maria pelkästään puolustaa jotakuta, joka ei ole suomalainen, tai ikään kuin, että hän pelkästään puolustaisi muukalaisia, tai jotenkin ikään kuin asettuisi heikompien muukalaisten puolelle, että tavallaan, että hänen täytyy itse myös jotenkin, hän jää ikään kuin itselleen vähän niin kuin kiinni tästä, että hän tuntee puhdasta halua, ja sitten hän on valmis kuitenkin niin kuin tavallaan syyttämään tätä tuntematonta miestä, joka on siis musta. Hän on valmis syyttämään tätä ikään kuin asioista, joita hän
tai tavallaan, että hän paljastuu itselleen ikään kuin, ei nyt suorastaan rasistiksi, mitä hän ei tavallaan voi myöskään olla, koska hän on äitinsä puolelta ikään kuin, hänessä on ikään kuin myös tummaa verta, miten se sanotaan korrektisti. En tiedä. Mutta että tavallaan mä halusin, että hän ei, että tämä romaani ei olisi tavallaan sillain tendenssimäinen siinä mielessä, että tässä olisi vain sellainen taso, jossa puhtaasti hyvä kristitty pappi asettuu heikompien puolelle, vaan hän ikään kuin itse tilanteessa, jossa hän ei edes tajua syyttävänsä tuntematonta, eli muukalaista jostakin, niin tavallaan tulee syyttäneeksi. Ja tämmöinen liukuminen puolustajasta ja heikompien puolella olijasta syyttäjäksi, niin tavallaan, että jos yritetään mä ajattelen, että jos mä yritän kirjoittaa niin kuin kristinuskosta, niin mun pitää jollakin tavalla saada tämä esiin. Ja mä tein sen sitten näin. Mä en ole ihan varma vieläkään, että miten se olisi pitänyt tehdä, mutta tällä tuntemattomalla miehellä, joka esiintyy tässä nimenomaan tuntemattomana, että hän ei oikeastaan saa edes nimeä, niin tällä on tärkeä rooli. Hän on oikeastaan ainoa, joka saa Marian kiinni tästä tietystä itsepetoksesta. Eli hän pääsee sanomaan yhdessä tilanteessa sitten, että sä ikään kuin, että sä sorrut ennakkoluuloon, josta syytät muita. Eli tavallaan se on itse asiassa semmoinen, joka esiintyy mulla vähän leimallisesti jokaisessa romaanissa jollain tasolla, tämmöinen ikään kuin jonkun keskeisen henkilöhahmon kiinni jääminen jonkun toisen kautta. Eli tavallaan tämmöinen peilihenkilöhahmo. Ja mun mielestä romaanissa pitää aina olla ikään kuin semmoinen taso, että asiat eivät ole aivan niin yksinkertaisia, miltä ne näyttävät. Ja tässä ne sitten liittyy tähän Marian alkuperään ja hänen äitinsä taustaan ja sitten tähän tuntemattomaan, jonka Maria kohtaa New Yorkissa. Ja kaikkeen siihen, mitä heidän välillään on. Ja mä huomasin kyllä, kun mä kirjoitin tätä, tämä on ehkä vähän, mä yritän puhua lyhyesti, mutta tämä on vähän Coetzee-vaikutteinen. Eli mun yksi suuri kirjallinen esikuva on J.M. Coetzee, eteläafrikkalainen kirjailija, joka on kirjoittanut paljon rodusta. Ja mä huomasin sitten, että valkoisena pohjoismaalaisena naisena, niin tämä onkin tosi vaikea pala, melkein jopa jotenkin noloa, että mä kirjoitan tästä teemasta. Että jotenkin ikään kuin, että tästä voisi puhua, jos olisi itse jotenkin jollakin tavalla marginalisoitunut tai muukalainen omassa kulttuurissa, että mä kärsin tämmöistä, mä en oikein tiedä mikä se, mä kärsin jotenkin uskottavuuspulasta siinä kohtaa ja mä oon huomannut, että jälkeenpäin varsinkin se on jotenkin vähän vaivannut mua, että mä oon rohkaistunut kirjoittamaan tästä aiheesta. Mutta eikö se ole vaan hyvä? On se varmasti myös hyvä, mutta ehkä niin, meillä on Suomessa aika nuori tämmöisen maahanmuuttajakirjallisuuden traditio. Mä en tiedä, miksi sitä Ruotsissa kutsutaan, mutta että meillä on vasta aluillaan se, että ihmiset, jotka on muuttaneet Suomeen pieninä tai vanhempina, mutta joka tapauksessa tulleet jostain muualta, niin kirjoittavat suomeksi siitä, miten kokevat suomalaisuuden ja muukalaisuutensa. Ja sitten kun siihen sohasee siihen hyvin nuoreen traditioon joku niin kuin valtaväestön edustaja, joo, niin sitten se on vähän, mä huomannut, että jotkut ehkä vähän vaivaantuu siitä, että se on jotenkin vähän vaivaannuttavaa. Joo. Mutta romaanin kuuluukin olla häiritsevää, että kyllä tavallaan kaunokirjallisuus, jos mikä, saa häiritä. Tietysti eri asia, jos se pelkästään vaivaannuttaa, niin sit se on varmaan pelkästään noloa, mutta semmoinen tietty häiritsevä elementti on ihan hyvä kaunokirjallisuudessa myös. Vi börjar från slutet.
litteratur ska vara störande och den ska väcka tankar och känslor och motstridiga känslor. Och i det här fallet med den här romanen, för att svara på din fråga, så kan man ju säga att jag ville inte skriva en tendensroman. Marias ursprung, hon har liksom, om man säger så, hennes mamma kommer från ett annat håll. Hennes mamma är inte vit. Men jag ville ju inte göra det så enkelt som att i och med att Maria är präst så ska hon av naturliga skäl vara den som tar de svagas ställning och parti och försvarar dem. Utan Maria, som vi konstaterade tidigare, hon ger sig hen åt sin lust, och nu råkar det sig så att det är en svart man som hon har ihop det med. Och det är också den svarte mannen, som vars namn vi aldrig ens får veta. Det är också han som på sitt sätt ställer henne inför frågan: vad är det du håller på med? Vad du själv, liksom, hur beter du dig gentemot då andra kulturer? Men sen är det också så att det är ju svårt för mig som vit nordisk kvinna att beskriva en sån här sak. Och jag vet ju inte hur väl jag har lyckats med det här. Jag får säga att en av mina stora influenser är Coetzee, den sydafrikanska författaren, som har skrivit mycket om ras. Och det är svårt. Men det där, man kanske ändå ska försöka. Och sen är det ju ett faktum att i Finland har vi en väldigt ung invandringskultur, alltså på grund av den invandringspolitik som har rått. Det betyder också att de andra rösterna, de som inte kommer från majoriteten, de är väldigt få tills vidare, om ens några. Och vem kan liksom säga vad? Det är det handlar om. Men att, som sagt, romanen ska väcka känslor och den ska störa och reta. Inte enbart, men också det. Och därför tycker jag att det är intressantare att komplicera den här frågan. Så att det inte är nödvändigtvis så enkelt att Maria är präst och hon har sitt ursprung och då beter hon sig på ett visst sätt. Hon kanske inte alls beter sig så som man har tänkt. Det ska inte vara förutsägbart. Ihan nopeasti vielä sanon yhden semmoisen pienen kuriositeetin suomalaisesta kulttuurista, kun mä luen jonkin verran suomalaisia blogeja, ja viime vuonna tuli yksi semmoinen uusi mahtava blogi, jossa käsitellään sitä, miltä tuntuu olla nuori nainen, joka ei ole täysin valkoinen suomalaisessa kulttuurissa. Ja tämä blogi on nimetty hyvin häiritsevällä tavalla, koska sen nimi on Ruskeat tytöt. Ja musta tuntuu, että vaan sellainen, joka ei itse ole täysin valkoinen, voi nimetä itsensä ruskeaksi tytöksi. Et siinä on jotain, siinä on jotain niin häiritsevää ja jopa jotain hirvittävän alentuvaa, mutta koska hän itse tekee sen, niin hän jollakin tavalla hän saa ikään kuin etuoikeuden käyttää sitä määritelmää. Ja tämä on mun mielestä kiinnostavaa, että vain he, joita asia koskee, niin saavat nimetä itsensä näin. Ja siitä tuleekin jotenkin emansipatorinen ele. Ja tämmöistä mä en voinut tässä romaanissa käyttää, koska kirjailija seisoo jotenkin tavallaan teoksensa takana ainakin julkisuudessa sillä tavalla, että se olisi ollut äärimmäisen outoa, jos mä olisin vaikka käyttänyt tämän tyyppistä termiä. Tai ehkä mun olisi pitänytkin ryhtyä murtamaan sitä, mutta kieli ei ole ikään kuin arvalatauksista vapaata eikä puhujastakaan irrallista jollain tasolla. Som en liten kuriositet så kan jag nämna att det för ett par år sitten ilmestynyt. Tai viime vuonna, ja vuosi sitten ehkä. Ja, för ungefär ett år sedan så dök det upp en blogg i Finland och den här bloggen drivs då av en kvinna som inte har finskt ursprung och som inte är vit i hudfärgen. Och vad jag tycker är det märkliga är det här namnet på den här bloggen, för den heter De bruna flickorna. Och det här är ju någonting som jag skulle aldrig kunna uttrycka mig på det sättet i det jag skriver. Men för den som själv representerar gruppen är det en annan sak. Och då har man den rätten. Och då kommer vi till den här frågan. Vem får säga vad? Om vem? Ja. Bra, då känns det ju kanske som en passlig stund att sätta punkt på. Och nu för alla som suktar att läsa den här boken men som inte ännu har gjort det, så finns den att köpa ute där i foajén. Så varsågoda göra det. Men jag vill tacka å Finlandsinstitutet vägnar, Janina och särskilt Rika. Och som tack så ska ni få en Jean Sibelius DVD var. Wow. Du gillar ju musik så du kan få en. Och Janina en. Det är alltså Jean Sibelius, vår nationalkompositors 150-årsjubileum nu 2015. Tack, kiitos. Bra. Tack så mycket. Tack.